minutes into this race, and the running order is 5, 3, 4, 8, 7, 6, 2, 1. Jokainen ajaa rauhallisesti omaa tahtoa. Aina on lukkakohon kohtaa. Nyt tulee viisi ja tuolla joo. Kysymme, jota häikkää vai ei. Menoks vaan kaasua vaan. Joo. Vatia. Kuistaa siitä. Lähtee Arimaa kaikkeen. Kivasti.
kaksoismies on rauhallisen seisoo tuolla reunoilla. Nyt on Katja ajaa pallolla, jaha. Katja päätti parkkeerata siihen, Paula menee tuolla. Joka puolella tapahtuu, nostajat ovat lämpimänä. Nyt on Katja siellä, nostakaa se kori paremmin.